Aku Kestilä. Kestilä laukaus lähtee ja Hämäläinen ohjaa. Se tulee tolpasta ulos sitten. Vetoomen Mäntykiveltä. Neppänen pelaa limpu ränniinen. Niemi maaluistimella haltuun. Lähettää siitä Saarelaisen matkaan. Saarelainen tulee taidokkaasti maalipaikkaan. Hakee Rystylä etuillä nurkkaa. Se ei todellakaan ole hassumpi yritys. Miro-Pekka Saarelaiselta loistava yksilösuoritus. Vahva pyöritys. Jääskeläinen kärki miina vaikkaa. Mäkiniemi kestää missään on kiekko. Mäkiniemeltä aivan jäätävä pelastus. 35 sekuntia on. Kolmatta ohi maalinen Monto. Nurmikanta viivan päällä. Pelaa kiekon taikurin Monto lapaan. Monto. Upeat potkulaudat. Monto hakee tilaa, hakee syöttöpaikkaa. Hakee siihen Saarelaiselle. Saarelainen. Saarelainen. 29 maalia kasassa tähän kauteen. Tuleeko nyt 30. Monto pelaa Sundille. Sundin ohjaa Saarelaisen paikkaan ja Saarelainen ratkaisee tämän ottelun. Miro-Pekka Saarelainen iskee kiekkoon maaliin ja kiekko Vantaa voittaa tämän jännitysnäytelmän. Jatkoajalla maalla ei 1-0 ja Miro-Pekka Saarelaiselle kauden 30. nyytti. Se tulee ylivoiman kautta ja kiekko Vantaa katkaisee kolmen ottelun mittaisen tappioputkensa. Ja se tulee upean taistelun kautta. Joona Monto kokeilee suun ohjaa tolppaan ja Miro-Pekka Saarelainen laittaa roskat roskiin ja Kiekko Vantaa voittaa. Tervetuloa Kiekko Vantaa ketterän ottelun jälkeiselle esitilaisuuteen. Tänään jalkapallolukemat jatkoajan jälkeen Kiekko Vantaalla 1-0. Pelin purkaminen ketterän päävalmentaja Maso Lehtosen mietteli. Joo, tultiin. Meillä on aika vaihtelevaa ollut toi pelaaminen. Ja tultiin hakemaan semmoista ehjää 60. Saatiin semmonen ja jatkoajalla jäähy ja sitä maalissa voi pomppia kelle tahansa noissa kolmosissa. Ja kaksi joukkuetta, jotka puolusti erinomaisen hyvin. Ei siellä paljon niin kuin oltu ytimessä kumminkaan joukkueen hyökkäyspäässä. Että se oli suhko tasasta puolustamista ja laadukasta pelaamista. Mun mielestä semmoista laadukasta ja kurinalaista pelaamista molemmilta. Vähän jäähyjä ja vähän virheitä. Ja vähän omaa tavallaan semmoista niin kuin kevään peliä jo ja ehkä olisi joku pomppu sinne olisi voinut saada 3 pistettä, joku pomppu toiseen suuntaan olisi voinut saada 0 pistettä. Että, mutta meille tärkein asia oli se, mitä me haettiin, oli se ilme tuohon pelaamiseen ja tasaisuus ja yhtenäinen kokonaisuus ja me saatiin se ja mä oon siihen tyytyväinen ja me jatketaan matkaa tästä ja ollaan taas hyvällä tiellä. Joo, ihan täysin kyllä samoja fiiliksiä tuosta pelistä, mitä Masolla. Joo, joku voi sanoa, että oltiin onnekkaita, että voitettiin, mutta kyllä se niinku, on ollut pelejä, missä ei olla oltu onnekkaita, ollaan oltu vähän epäonnekkaita, mutta kyllä me niinku tänään tietyllä tavalla ansaittiin. En väitä, etteikö ketteräkin olisi ansainnut ja saikin pisteen, mutta toi niinku huikeeta taistelua tänään ja pantiin roppaa likoon ja ennen kaikkea se puolustaminen niin oli oikeinkin hyvä, että haluan ainakin uskoa niin, että se onnikin aina tietyllä tavalla ansaitaan ja tänään kyllä tuolla taistelulla varmaan ehkä se ekstra pinna just ansaittiin, että ajoittain oltiin ylirissä, mutta selvittiin ja taisteltiin.